No niin. Nyt on vähän semmoista niinku tiedotusasiaa, kun me on ollut nyt kipeänä, niin me en oo päässyt tekemään mitään videota tai sellaista. Niin kesällä tulee sitten sitä skootterin korjausjuttua, kun ei nyt oikein pääse, kun sitä siinä on niin jäässä kaikki öljyt kaikki, niin ei sitä edes saisi koittaa käyntiin ja semmoista. Sitten en tiedä, ehkä kesällä jotain säätöä tai sellaista videoa tulee. Ehkä jostain pelaamisesta. Ehkä. En tiedä sitten. No. Siinä on. Että kesällä tulee vasta sitten sitä skootterin korjausvideoa. Ja sitten tulee varmaan taas jotain vitun keulimista ja sellaista paskaa.